Moikka! Tervetuloa Suomen ensimmäisen Walking VR-teatteriin. Astu sisään maailman, jossa et vaan katso elokuvaa, vaan kävelet sen läpi. Meillä on tässä 6 erilaista tarinaa, josta voi valita. Kiinnostaako? Tule kokeilemaan meille VR-teatteriksi minkälaista tahansa tarinaa ilmaiseksi. Meidän elokuvat ovat visuaalisia ja vuorovaikutteisia, täydellinen perheille ja ystäville. Jokaisessa VR-tarinassa on opastettu reitti ja 4 elokuvassa on myös digikameraa, että voit ottaa selfieä sisällä. Ilmeisen trailerin jälkeen voit katsoa koko tarinaa, joka on noin 30 minuuttia. Varaa paikkasi netissä osoitteessa novavrx.com tai tule suoraan käymään. Olemme täällä Redissä koko kesään syyskuun asti. Seuraa meillä TikTokissa ja Instagramissa nimellä nova.vrx. Sisällä maks 4 henkilöä näkee toisensa, tehty perheelle ja ystäville yhdessä koettavaksi.